pakenevat vangit! Minulla on vanki ja se pitää viedä kenttäoikeuteen niin kuin virallinen käskymäärä. Oli muuten kummempi homma, kun ensimmäistä kertaa teikäläisiä törmättiin. Tehän puhuitte suomea. Meidän kun piti tulla ryssiä ajamaan. Mitä sillä saarella tapahtui? Voisit kerron nimesi? Se on erilainen. Kuten minä. Mikä nyt se nimi? Täällä tuodaan roskaväkeä veristen ruumiiden ääreltä. Tappamista ilman katumusta. Verraiset suspiis. Pojan nimi on Reino. Valttasit itteensä, kertoisit mitä oot tehnyt. Kerrot, että et ollut mukana missään taistelussa, etkä käyttänyt asetta. Se näkee.